mä näin tässä semmoisen mainoksen, että et jos sä alat muistuttaa omaa passikuvaasi, sit kannattaa lähteä etelämatkalle. No, mä ajattelin, että mä ilmoitan teille nyt sitten, että mä lähden matkalle. Että ei muuta saa sit muuta kuin... Niin, sit mun tuli semmoinen asia vielä mieleen, että jos sitä ei muistuta passikuvaasi, niin miksi sitä sit saa mitään passia? Niin. Päivää. Saisinko mä yhden passiin? Jaa. No, jos ei, niin sitten edes semmoisen muukalaispassi. Juu, kiitos. Heipa. No niin, nyt on tukka hyvin ja homma hoidettu. Kaikki on, alkaa olla kunnossa. Junalippu on varattu, matkalippu on varattu, hotelli on varattu, naiset on... Siis kaikki järjestelyt on kunnossa. Kohta mä pääsen lähtemään ja sitten mä kerron teidän jälkikäteen, millainen matka mulla oli. Sillä aikaa te voitte laittaa uusia kysymyksiä. Nyt tämän kysymysvideon jälkeen, joka oli viime viikolla, niin tulee vielä ainakin yksi tai kaksi uutta videoa. Pistäkää kysymyksiä tulemaan tänne YouTubeen tai sitten ihan sähköpostilla morkoperjantai@gmail.com. Heippa!